Haluaako joku kaljaa? 5%. Haluaako joku kaljaa? Ihan niin kuin joku vanha kaakki. Haluaako joku kaljaa? Päivä kerran. Haluaako joku kaljaa? Se olisi pirun hyvä taito sinunkin opetella. Haluaako joku kaljaa? Että jokaiselle Annikin lapselle... Haluaako joku kaljaa? Mä ajattelin käydä ennen saunaa vähän ladulla miettimässä. Haluaako joku kaljaa? On mennyt jo niin pitkän aikaa, että en minä nyt enää tiedä. Haluaako joku kaljaa? Sai puhuttua. Haluaako joku kaljaa? Mä en ainakaan välitä. Haluaako joku kaljaa? Kyllä mulle. Haluaako joku kaljaa? Aina valmis. Haluaako joku kaljaa? No selvä. Jos se on ihan välttämätöntä, niin voin mä ottaa. Piti tuolla tavalla alkaa. Eikö ihan totta? Haluaako joku kaljaa? Jos Erkki kerran haluaa Haluaako joku kaljaa? Haluan. Siis keskellä metsää. Onko siinä nyt jotain järkeä? No annetaan se.